Kai Petteri Koivisto, joka on moottorimiehistä, Klemolan Petteri Toivola, näyttää ottavan ykkössijan reilusti. Kakkosena 51. Ja... Joo, morjesta taas. Tuosta oli äsken kokeiltu tosiaan noit mäntiä painaa alaspäin ja toi pysyis paikallaan, samaten kakkonen, kolmonen, mutta tuo nelonen, missä on noin jäljetkin, niin se oikein kolahti alaspäin, eli joko siellä on ne liuskat pois tai sit siellä on se pukki. Ei, mikä se on? On se joku pukki? Joo, puulaakeri kans. Laakeripukki, niin se on sit siellä löysänä, koska se kolahti oikein vähän matkaakin alaspäin. Niin sitä ei nyt enää voi kokeilla, koska se on jo kerran painettu alas, mutta se liikkus. Juu. Noin muut kyllä pysyis ihan tossa. Nyt kun ajattelet, tuollakin kato kuin jälki. Sielläkin on jälki. Kaikissa näissä on vähän jälki. Paina sitä kolmosta ja se ei liin. Eikä se. Nelonen. Niin nelonen. Siellä. Siellä kans sama homma. Niin. Eli noin kaksi liikahti, noin ykkönen ja kakkonen se sit niin. On. Ja sen takia siellä painekin karkasi. Niin, sehän aina toi öljyn painevalo, niin syttys. Puristuspainissahan oli ykkönen ja kakkonen, niin paine karkasi. Joo. Niin, puristuspainekin katsottiin vielä viime syksy. Niissä ei ollut ihan niin hyvät kuin kolmosessa, nelosessa. Mutta joo, selvis sekin sitten, että siellä on ongelmaa alakerrassa. Ei mitään. Kohta näette uuden koneen tosta. Käytiin semmonen hakemassa. Ja siitä löytyy sitten tämä uusi moottori. Tai uusi. Tämähän on joskus käynytkin meillä. Oli joskus silloin 600 sen kanssa, kun Joensuusta hain, niin se oli siinä. Ja sitten laitettiin kuplaa ja hävitettiin muistaakseni eteenpäin. Mut nyt se on taas täällä. Eli tässä oli semmonen systeemi silloin, että tässä oli kuplalaatikko. Omat vermeet, eli oma vauhtipyörä, ja tästäkin huomaa, että tuossa on laippaa tuolle startille. Ja sitten muistaakseni kuplanlaatikossa taisi olla aika paljon leikelty sitä kuplanlaatikon kuorta, että sai tämän kiinni. Mutta tässä oli tosiaan kuplanlaatikko, ja siellä on edelleen noin systeemit, mitä tuo kuplan akseli, laatikon akseli menee. Mutta joo, me ei tarvita noita laippaa eikä akselin reikä, eli me otetaan ne pois siitä ja laitetaan se tuo sitikkaan. Siellähän on sentään PSA-konsernin oma laatikko, niin se on hyvä. Vai mitä Miikka sanoo tähän? No siinä kyllä. Niin. Pakosarja on nyt, laitettiin vaan se tuohon, katsottiin, että se menee ja meneehän se, kun tää taitaa olla jotain uudempaa konemallia, koska tässä on muovinen toi koppa. Noissahan on peltinen noissa. Tai ainakin kaikissa yleensä on pösön ollut. Joo, niin, jotain semmoista. Niin ja tässä on tää erikoisuus, mikä oli silloinkin. Eli tässä on suutin tukki. Ja siihen on tehty tää imusarja kaasarille. Et siinä on ollut niinku oikee... Oiks toi oikee muovi? Eiks se muovi jo? Muovi toi on juu. Ja sit siihen on tehty tommoset systeemit, et en tiedä, annetaanko olla tällä vai laitetaanko toi. Ehkä jopa annetaan olla tällä, tää budjettikone, niin ei kannata rupee vaihtelee kauheesti osia. Ja hei, kaikki jokkiskuskit käyttää sitten laturia. Se on hyvä. Helpottaa elämää huomattavasti. Ei tarvi kisapaikalla vittuuntua, kun akuussa ei riitä potku. Tai mä ainakin tykkään käyttää nykyään se pari hevosvoimaa, niin eikö se paikata ranteella sitten? Kyllä. Mut en tiedä, mistä ne ranteet sais. Se on sitten taas eri juttu. Mut joo. Ei siitä sen enempää. Katsellaan sitten taas ensi kerran, kun tehdään jotain sitikan kanssa. Sitikas nyt pitäisi ottaa kone pois, toi loppukone, ja laittaa tää sitten tilalle jossain vaiheessa. Mutta ei siinä mitään. Palataan taas seuraavien videoiden parissa ja se on morjens.